Edes katso, mitä varasmykissä tapahtuu. Moikka moi! Me ollaan nyt täällä Tikkalassa, Tikkala-folkissa Sysmässä. Ja täällä nyt esiintyy se metsänväki, josta mä laitoin pienen pätkän, kun ne treenas siellä mökillä. Me tultiin nyt tänne keikalle ja mä ajattelin kuvata siellä keikalla kanssa vähän, että minkälaista meillä siellä on. Ja pääsette mukaan vähän sinne. Onpas täällä tuulinen päivä, todella tuulinen. Wow. Kuhina kuuluu sen verran. Sen verran on. Oottelee täällä autossa sen keikan ajan, niin saatiin auto tänne hyvin parkkiin tänne. Siellä se oottelee. Hei vaan. Mä syö mun vesimelonia. Se jäi vähän hassuun paikkaan ehkä sua ajatellen. Joo. Mutta me tultiin tosi hyvissä ajoin, että me saadaan auto tähän hyvin parkkiin, koska tää on niin iso. Tässä on ainakin 2 tuntia vielä ennen keikan alkua ja me varmaan syödään vähän lounasta tässä ja sellaista. Joo, että sulle pitää tää valjaat ennen kuin sä voit tulla tänne ulos. Joo, sä et voi tulla ennemmin. Ootapas vähän. Elämänmuutoksesta tuohon haastattelussa. Kerroitko? Kerroit. Niin kun nyt se on niin varmaa jo, niin uskaltaa. Se kysyi jotain, että tässä nyt kysy. Niin, että mitä on, onko tulossa niin kuin Susan Aho soololevy seuraavaksi ja millä kokoonpanona. Sitten mä alustin vaan se, että ei tiedä, että teenkö mä enää soololevy, mutta saattaapi olla, että nyt aika ja energia niin kuin tulee lisääntymään, koska tulee iso elämänmuutos kaupungilta maalle tänne Sysmään. Disko Pauli. Joo, se tiesi kyllä sen, mutta sä just sanoit, että hyvä, kun sanoit sen siihen. Hei. Yrittää nyt äkkiä vetää jotain sapuskaa ja täällä yksi mietti, että minkä eskarin laittaisi.
No niin. Voidaan aika pysyä vaikka mikä olisi. Niin. Niinkö silleen? Kukkihan tuli se turkos ja punainen. Niin siis kuvaako tää edelleen? Ei. Sä et äsken mun mielestä kuvannut sen. Enkö? Mun mielestä eli en. Ei, ei vilkku. Joo. Joo, ei vilkku. Niin se kuvasi koko ton pätkän tossa. Onks toi... Eiks tää ihan ok tää? Joo. Jotenkin on. Se antaa on, kyllä, joo, kyllä. Parempi kuin näin. Joo, joo, niin, ehdottomasti. Kyllä, niin. Ehdottomasti. Niin, hyvä. Joo, kyllä siinä pitää olla vyö, se on muuten joo, vähän semmoinen. Tai sitten se paita pitäisi olla päällä. Niin. Joo. No niin, se on. Yes, yes, kiitos. Nyt on kaikki hyvin. Kannatti. Joo. Säädä. Teatterihommat irtisanottu ja tullaan sitten nyt viimeistään vuodenvaihteessa. Meistä tulee sysmäläisiä. Huu! Ja metsänväen pikkuhiljaa kokoontuessa tänne lavalle. Niin... Täytyy vähän säätää, kun mä soitan tätä linnunpönttöä tässä. Joo, veripunan kukka. Ja... Onko meillä jotain hyviä tarinoita? Pojat on selkeästi niin keskittyneet. Tämä pistää selkeästi vakavaksi. Tehtiin siis yksi kappale levyjä ja mä sitten olin kauppamiehenä myymässä tätä Fazer-musiikkia. Tämä on biisi, joka on taitaa olla avausraita sillä levyllä. Joo, on. Niin, levykaupan taiteellisesta hankinnasta vastaava johtaja laittoi sen soimaan ja se kuunteli minuutin. Joo, otamme näitä 15 kappaletta. Eli se myi heti itsensä ja vähän tuotot kustannuksia. Eli avausraita. Yeah.
setin viimeinen biisi mukaan. Ja tämä viimeinen kappale on itse asiassa mä tein mun ensimmäisen soloalbumin tuossa. Siitä nyt. No se oli just silloin, kun korona alkoi. Sopivasti ajoitin sen siihen. Niin otettiin yksi, mä ajattelin, että olisi kiva kokeilla nyt tuolla, että kun tässä niin ihan mahtava bändi, niin kokeillaan yksi mun sololevyn lauluista, treenattiin tämän Nöyrä poika, niin otetaan se tähän loppuun. Onpas teitä monta nyt on. On monta teitä on. Tämä on pieni. Oli kivoja. Mä en mäkään muista niitä enää. Ei tullut huonoa. Mä tykkään sitä kontrabassasta. Edelleenkin.